Me taas vähän esittelyä, millaisissa kämpissä me asutaan. Meillä on pelikalusto aina mukana, että on jotain tekemistä. Siinä on kyllä vessa, ei se erikoisempi. Tässä on Junnojen huone, Sepe, Eetu, sitten Kasperi. Tuli hommiin taas pitkästä aikaa. Peace out! Woo! Niin, keittiö. Toinen kylppäri vessalla. Sitten sauna. Sitten olkkari älyttömän tyylikkäällä tauluilla. Ai niin, on meillä hei kirjojakin. Tuolla. Ja sitten on mun ja Jerry-huone. Sängyt on aika kapeat, ei ole tottunut noin kapeeseen sänkyyn, mutta... Sitten pieni parveke. Hemmetin hyvä netti, pakko kehu. Netti on supernopea. Pieni parveke ja sitten tuossa koulun pihalla me käydään pelailemassa aina välillä vähän palloa. Tää on noin 100 per yö. Ihan ok. Mahtuu monta äijää. Ja niin ihan hyvät tilat touhu. Tehdään aina iltaisin ruokaa sitten ja yksi aina tekee ja muut nauttii. Välillä joku tekee sitten vähän huonompaa, toiset vähän parempaa. Hehe.